That's okay. How do you do the backside? So you pull it through the That's the only thing I know how to do. Ihan jalkun näköinen. Se oli näin. Mitkä on piilavit? Tosi ihanat. Katsotaan vähän. Tässä on Selma-Leena Maria. Selma-Leena Maria Isola. Tommonen pikku. Pikku prinsessi. Sitten se pannukakkuja. Joo. Niin. Huomenta. Tänään on toukokuun 1. 2009. Tässä on Selma. Moi. Moi, Selmalla on ihan silmät auki. Siellä voi paljon puhua eikä puhia. No nyt just syötiin ja ollaan levätty koko yö. Kello on 9 aamua. Selma on about 10 tuntia vanha, 12 tuntia vanha. Ja just syötiin vähän tossa ja tissimaitoa ja nyt ihmetellään. Joo, nyt katsellaan. Tän näköinen tää on niinku koko kolme. Syötte varmaan lämmöllä. Niin, nyt sä oot siellä ihan nakupellenä, kun hoitajat on just tulossa vähän katsomaan sua. Moikka! No moi! Otapa Selman sysi. Mamma, nyt älä purista kovasti. En purista kovasti. Ihanasti pidät. No, hyvä Elkku. No niin. Sä joudut nyt sit olemaan. Minä sattui mahaan. No. Ja sattui mahaan. Niin, kun teille piti leikata. No kun siis, kun mä otatin niinku, että itse silloin, kun me tultiin tänne. Katsot sä? Älä puristele kova. Joo. Varo. Me tultiin tänne niinku torstaina. Ja sitten siihen kuuluu niinku, tai kuuluisi niinku 4 yötä. Perjantai, maanantai. Mutta mekin lähdettiin viimeksi 3 yön jälkeen. Joo. Eli mä ajattelin, että mä niinku sunnuntain päästä. Joo. Ja sit vielä äsken siitä tuli sieltä meidän kynä. Mitä kulta sä haluat? Mä otin tuota punaista. Open, avaa. Oh! Jaa! I don't get to keep it. Mitä Mitä sanotaan, Jakku? Kiitti. Sano thank you. Sano thank you. Thank you. Wow, Elvis, mikä sieltä tuli? Right here. Jakku, kas. Tummisen. Mitä sanotaan? Cool. Englanniksi. Ava. Sano thank you. Open. That one I did. I opened this one. Open. Oh no, that one I didn't open. Oh, he knows. Jakku, mitä sanotaan? Kiitti. Eikö englanniksi? Kiitos. Thank you. Thank you. No. Jakku. I'm videotaping, so don't give me any
rest of it faded. This is motion picture.